No niin, sarjassamme kolmas kerta vuonna 2010 matkalla Tallinnaan. Täällä Hesan motorilla. Täällä muutetaan tätä yhtä Elmobaarin kapteenikokkia Tallinnaan, kuten näette, niin täällä on muuttokuormaa sitten enemmän kuin laki sallii. Ja itse muutettava on ihan koomassa, makaa tuo takana, että tämähän se on ihan normaali meininki. Matkalla Tallinnaan osa 3.